Jee, loistava! Otappa seuraava irrotus silleen, että sä palkkaat sen suoraan, kun se irrottaa. Joo. Irti. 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 Jes, noin! Kato ihan sen takia, että sillä se irrottamisen motivaatio pysyy yllä. Niin välillä palkataan se suoraan sitten siihen. Sitten ota taas irti. Irti. Istu. Hei. Irti. Istu. Odottaa. Kerro. Mä tein virheen, Joo, se seuraa sitä sun